Joo, moro, lakkoja täällä taas. Ja tänään olisi testissä tällainen napalmin alle pussi. En tiedä näkyykö se hyvin, täällä on vähän pimeetä, mut tää 250 grammaa pussia. Tää valmistaja on poppamies. Ja nää on niinku nallekarkkeja, minkä sisällä on habanero palasi. Ja nää käy ihan pilailuvälineenä silleen, että kaverille antaa, jos kaveri ei tiedä. Ja katsotaan nyt, tää ihan vähän pienempi kuin normaali nallekarkki, tollanen ja niin, mut en tiedä sitten, siellä näkyy kyllä noit palasia ja maistellaan se. Eli kyllä kyllä tää vähän potkaisee tässä, että ihan hyvä potku sieltä tulee ja ajaa sieltä toinenkin. Joo, kyllä tää on aika räväkö oloinen, aika tulista tää on, et tää nyt vaan kun tää hinta oli vissiin 4 € toi pieni pussi, mut tää on kyllä ihan potkaisee ihan hyvin, et mun arvo sanoo se, et 5/5.